Kemiösaaressa on tämmönen kuin Guato Golf. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Tarkoittaa 4 eri golfia ja nyt alkaa tää Futis Golf. Miten ainutlaatuinen tilaisuus tää on? Tää on siis Suomen ainoastaan futiskolfiin pyhitetty kenttä. Onko näin? Kyllä vain. Ainoa futiskolfkenttä Suomessa, 18 reikäinen. Ei kun vaan hommi. Hei, hyvä Heidi! No niin. Oh. Oi, mikä potku! Oi. No tää ainakin löytyi helpommin. Kattokaa tätä näin. Katotaan. Huuhoi! Hyvä! Hyvä! Tosta! Kiitos. Seuraavana meillä on ihan golf. Oikea golf. Kyllä. Tää ei oo mulle mikään tuttu. Niin. Sun pitäis nyt sit tonne putata. Nyt on loistava putti. Ahaa! Ei huono! Se on mentävä, jos ajattelit voittaa. Quattro golfin viimeinen laji eli minigolf. Ei ehkä kaikista näyttävin, mutta todellisesti henkisesti kaikista raskain golfi. On. Ja tässä ei häiriköinti ei ole kielletty. Ei missään nimessä. Niin. Heidi. Heidi, Heidi. Hei, ei. Kato. Heidi!